Tervetuloa mukaan Elämän evästä YouTube-kanavalle ja tänään me keskustellaan mielenkiintoisesta aiheesta, nimittäin antamisesta. Markus, minkälaisia asioita sulle tulee Raamatusta mieleen, kun puhutaan antamisesta? Joo, no se tulee mieleen ensimmäiseksi, että Raamattu puhuu paljon tästä alueesta, että meidän tulisi oppia antamaan omastamme ja siihen sisältyy tietyt myöskin siunaukset, kun me opitaan antaa omastamme. Ja mä voisin lukea tähän yhden Raamatun paikan tähän alkuun, niin päästään niin kuin, lue ihmeessä. Päästään oikealle taajuudelle. Täältä sanalaskujen kirja 3:9. Täällä sanotaan näin, että kunnioita Herraa antamalla varoistasi ja kaiken satosi parhaimmasta. Ja sitten jatkuu vielä, niin sinun jyväaittasi täyttyvät runsaudella ja viini pursuu sinun kuurnistasi. Eli me nähdään tämmöinen periaate, että meidän tulisi kunnioittaa Herraa antamalla varoistamme. Kyllä. Ja se on semmoista oikeanlaista kunnioitusta Herraa kohtaan, kun me annetaan omista varoistamme hänen työhönsä, hänelle, hänen käyttöönsä ja näin poispäin. Joo, ja kuinka tärkeä tavallaan, kun on tullut, saanut tulla uskoon ja alkaa ymmärtää sen, että todella kaikkihan on niin kuin lahjaa. Kyllä. Miten mulla on itsellä ollut, kun mä oon tänne tullut? Niinpä. Alastumana ollaan tultu ja alastumana laitetaan aivan eräänä päivänä. Ja elämä itsessään on valtava lahja Jumalalta, jokainen hetki. Ja kuinka Jumala on tavallaan se suuri antaja. Hän on antanut meille tämän kaiken lahjana. Ja antanut meille tämän elämän, nämä mahdollisuudet, meidän voimat, meidän kyvyt, kaiken. Ja sitten kun saa tulla uskoon ja ymmärtää sen, että Jumala on antaja, niin luonnollista, että kun me halutaan tulla Jeesuksen kaltaiseksi, niin Jumalan tahto, että meistäkin tulee antajia, eikö? Todella, saadaan olla siunauksen kanavia muille ihmisille ja Jumalan valtakunnan asioille. Että, jos mä ajattelen omaa elämääni niin ennen uskoon tuloa, niin voi totisesti, se oli semmoista rahan tuhlausta, että kaikki mikä tuli, niin kaikki meni ja se meni ihan niin kuin tyhmiin asioihin suoraan sanottuna, että laitto rahansa ihan väärin. On tuttu tunne, kyllä. Oliko se semmoinen minä? Minä, joo, se minä oli siinä keskiössä ja minulle. Ja sitten niin kuin kurkusta alas meni niin monia tuhansia euroja. Niin kuin ihan turhuuteen niin kuin meni niin kuin omat tai mitä oli saanut sitten rahaa töiden kautta tai jostain muualta, niin meni ihan turhuuksiin. Että, Kyllä. Että sitten kun tuli uskoon, niin sai niin kuin ymmärtää sen, että hei, että mä voin olla mukana tässä Jumalan valtakunnan työssä antamalla omastani. Kyllä. Ja se oli semmoinen niin kuin löytö siinä uskoon tulon aika alkuhetkillä, että mä ymmärsin, että hei, että mä haluan antaa niin kuin kymmenykset mun tuloistani seurakuntaan. Kyllä. Ja olla sitä kautta tekemässä Jumalan valtakunnan työtä. Kyllä, todella tärkeä. Monestihan sanotaan, että se kukkaro voi tulla sieltä vähän niin kuin viiveellä uskoon. Joo. Uskoon, että se meissä ihmisissä kuitenkin aika kiinteästi ja voi olla lujassa se semmoinen, niin kuin, kun ruvetaan rahasta puhuun, niin semmoinen, että hei, se on jotain, mikä on täysin, se on siis mun ja mä käytän sitä, miten mä haluan. Ja näin, niin mun mielestä, ja miten Raamatun pohjalta ymmärtää, että se on yksi hieno alue, mikä siinä just avautuu, ja siunaus, mikä siinä on, kun oppii antamaan. Että niin se luottamus ei rakennu sen varallisuuden, on sitä vähän tai enemmän tai jotain siltä väliltä, niin sen varaan vaan se rupeaa heti rakentumaan niin kuin Jumalaan. Ja sen takia se on tärkeää, että sen oppisi heti alusta pitäen antaan omastaan, että samalla niin kuin varjelee itsensä siltä, että koska rahahan itsessään on aika neutraali. Sehän on vaan väline, mitä tarvitaan tässä elämässä, mutta Raamattu sanoo, että rahan himo on kaiken pahan alku ja juuri. Että se himo niin äkkiä sieltä virkoaa ja ottaa ihmisen kyllä otteeseen, että kaikkea muuta mä voin tehdä, mutta rahan antaminen, niin siinä on semmoinen iso houkutin ihmisellä, mutta kun sen pääsee ymmärtämään oikein, että
ja luovuttaa senkin alueen Jumalalle, niin se on kyllä erityinen siunaus. On, ja me vapaudutaan semmoisesta itsekeskeisyydestä ja just siitä rahan himosta, että mikä yrittää meitä viedä niin kuin hallita meitä. Kyllä. Se on niin kuin tosi tärkeää. Jos jonain aikana, niin tänä aikana se on hyvin tunnus omasta. Joo, se on totta. Ainahan se on ihmisellä ollut, mutta, kyllä. Mutta erityisesti. Ja kuitenkin käytännössä on niin, että niin kuin on sanottu, että Jumalan valtakunnan työssä ja tämä evankeliumi on ilmainen, mutta esillä pitäminen vähän maksaa. Näin se on. Näin se. Kaikkeen tarvitaan rahaa ja kuluttaa ei kuljeta, niin on tärkeää, että saa antaa sen, mikä Jumalan on ja Jumalan valtakunnan työhön. Ja, kyllä. Ja juuri niin kuin Raamatussa sanotaan, että iloista antajaa Jumalan. Joo. Juuri näin. Rakastaa, että ymmärtää niin kuin oikein sen asian. Kyllä. Jos on nurkumielellä tai huono mieltä, niin sitten ei kannata antaa. Kyllä. Ennen kuin pääsee sen ymmärtämään. Joo. Oikein, että... Sä siterasit jo tätä Raamatun paikkaa, niin mä luen sen vielä. Joo. Tähän. Että, miten meidän tulisi sitten antaa tämä sanotaan näin, että antakoon kukin niin kuin hänen sydämensä vaatii, ei surkeilen eikä pakosta, sillä iloista antajaa Jumala rakastaa. Eli päästä semmoiseen niin kuin iloon, että hei, mä saan olla mukana tässä Jumalan valtakunnan kyllä. työssä. Ja täällä on iankaikkinen merkitys sillä, että mä niin kuin annan omastani siihen Jumalan valtakunnan työhön. Kyllä. Että lähetyskentillä voi ihmisiä tulla uskoon sitä kautta, että mä oon saanut olla tukemassa kyllä. sitä työtä. Suomessa voi tulla ihmisiä uskoon, kun mä oon saanut olla niin kuin mukana antamassa tässä tähän työhön. Ja kyllä. sillä niin kuin saadaan esimerkiksi materiaalia, autetaan seurakunnassa, että kaikki tämmöiset pyörii, nämä normaalit kulut, mitä siellä on, niin sitten kyllä. lähetystyössä ja aina maan ääriin saakka, että saadaan olla mukana siinä työssä. Että se on niin kuin todella hienoa. Se on valtava, niin kuin paras mahdollinen. Multa joku kysyi, että mikä on, että kun oli sijoittamisesta puhe, niin siinä pilke silmäkulmassa vaan sanoin, että joo, mulla on semmoinen sijoituskohde mielessä, että sitä ei kuule tämän ajan kurssivaihtelut ja vaivaa, että se on niin hyvä sijoituskohde, kyllä. että ei parempaa ole. Kyllä. Mikä se on? Mikä se on seurakunta. Kyllä. Ja Jumalan valtakunnan työ. Se on parasta. Ja ajattele, se siunaus jatkuu sittenkin, kun me ei enää olla täällä tai ollaan jo perillä. Kyllä. Se vaikutus, mitä niillä saadaan aikaiseksi. Ja kuitenkin seurakunta tarvii varoja ja lähetystyö kyllä. vaatii varoja. Tekin olette ollut lähetystyössä. Kyllä. Siellä kuitenkin omat kulunsa ja kaikki pyörii. Materiaali, raamatut, evankeliointi. Kaikki maksaa jotain. Kyllä, kyllä. Asuminen. Kyllä. Ja kaikki se kulkeminen ja kaikki tämä, että päästään viemään sitten evankeliumia eteenpäin. Niin kuin mekin käytiin esimerkiksi lukuisissa eri kaupungeissa ja kylissä niin kuin viemässä sitä sanomaa, missä ei ollut seurakuntia, niin sekin maksoi, kun me mentiin sinne. Ja kyllä. sitten materiaali, mitä me jaettiin siellä ihmisille, ne kaikki ne maksaa sitten. Että, kyllä. Kyllä. Joo, ja se, että pääsee sinne niin kuin alkuun, niin mitkä on semmoisia vinkkejä, mitä sulla tulee mieleen, kun on justin tullut uskoon ja ymmärtää nämä niin kuin perusasiat, että joo, että kyllä mä haluaisin olla kansantaja ja kyllä. päästä eteenpäin, niin kyllä. mitkä on semmoisia pääpointteja, mitä sulla tulee mieleen ekana? Että... No mun mielestä tärkeää, että me voitaisiin niin kuin, esimerkiksi puhutaan kymmenyksistä. Kyllä. Eli 10% siitä, mitä me saadaan, niin annettaisiin Jumalan valtakunnan työhön. Kyllä. Ja siihen seurakuntaan, missä me ollaan ja palvellaan ja näin poispäin. Minkä hengellisiä antimia me nautitaan tavallaan. Juuri näin. Juuri joo, näin. Kyllä. Ja se on niin kuin hyvä alku, että me voidaan niin kuin uhrata siihen. Se on hyvä alku. Kyllä. Sitten se pitäisi olla se antaminen sellaista, että se olisi niin kuin säännöllistä. Eli ei silloin, kun tunneimpulssi niin ohjaa, vaan säännöllisesti silloin, kun niin kuin mä itse, kun tulee tietty niin kuin palkka tilille, niin mä siitä annan sitten kymmenykset ihan joka kerta. Kyllä. Ja säännöllisesti. Ottaa se ensin, niin sitten... Kyllä, juuri näin. Juuri näin. Ja sitten
sitten se, just se säännöllisyys ja uskollisuus tässä kaikessa, että tuota, säännöllisesti annetaan ja uskollisesti. Se on tärkeää, että ei mennä tunteiden varassa, vaan uskollisesti pidetään kiinni siitä, mitä ollaan Jumala edessä päätetty, että mä haluan uhrata ja antaa Jumalan valtakunnan työhön. Niin se on niin kuin tärkeä semmoinen periaate meidän hengellisessä elämässä. Kyllä, kyllä. Ja sitten siellä niin kuin puhutaan siitä, että miten se oli se, että älköön niin kuin vasen kätesi tietäkö, mitä oikea tekee. Niin just, että se olisi semmoista automaattista meillä se, että tota, niin kuin joku on verrannut hyvin se, että niin kuin autolla ajo, että kun mä ajan autoa, niin aluksi oli semmoista vähän vaikeeta tota, niin kytkimen ja kaasun ja kaikki. Niin. Mutta sitten kun nyt se on ollut semmoista niin kuin jatkuvaa se autolla ajaminen, niin se menee niin kuin itsestään se koko homma. Niin kyllä. Samalla tavalla tähän uhraamiseen, että se on aluksi vähän vaikeeta. Niin kuin mä muistan ensimmäisiä kertoa, niin oli semmoinen ilo antaa, mutta sitten tuli vähän semmoinen, niin kuin, että voi että mä nyt joudun antamaan. Mutta sitten mä ymmärsin sen, että tämä kuuluu tähän ja tämä vapauttaa mut siitä rahanhimosta ja itsekeskeisyydestä. Ja tulee semmoinen niin kuin oikea asenne siihen. Ja sitten kun se on nyt ollut se normaali käytäntö, niin se tulee niin kuin sieltä selkärangasta, että hei, tämä on niin kuin ihan normaalia. Että kyllä, tämä, niin. Kyllä. Ja just siitä, että aika ajoin, niin itse on tykännyt tehdä silleen, että aika ajoin juuri pysähdyn ja yleensä sen kokee selkeästi, kun sitä aika ajoin kyselee ja rukoilee Herralta, että onko aika jatkaa samalla säännöllisellä tällä antamissummalla vai olisiko mahdollisesti joku uusi kohde sen lisäksi, mihinkä antaa vai tuota noin niin, vai korottaa tätä paikallisseurakuntaan annettavaa. Ja, kyllä. Ja että voisi sen mukaan, kun mahdollisuuksia on, meillä on erilaiset tilanteet, mutta sen mukaan, kun mahdollisuuksia on, niin olla antamassa. Ja jos Herra suoja sitten tota noin, niin sillä lailla juuri kokee kehotusta, niin sitten voi sitäkin niin kuin vuosi vuodelta tai muuten ajan kuluessa niin olla mahdollisesti antamassa enemmän, jos tilanteet sallii ja näin. Niin olla siinäkin sitten, että rohkeasti toimia sen mukaan. Ja kyllä on, se on niin kuin mahtava tietää, että kun tulee, kaikkien elämässä tulee haastavia vaikeita ja tulee taloudellisestikin voi tulla haastavia vaiheita, mutta se on niin erilaista, kun on täys lepo ja luottamus siinä, että koska mä en anna sen takia, että mä pelastuisin. Aivan. Vaan koska mä olin jo pelastunut. Aamen. Aamen. Hyvin sanottu. niin, saa olla levollisella mielellä siitä, että Herralla on tämäkin tiedossa. Ja niin kuin Raamatussa sanotaan, että tuokaa täydet kymmenykset. Niin, ja siten koetelkaa minua. Kyllä. Minä vuodatan siunaustuni ylenpalttisesti ja näin poispäin. Niin silloin saa uskoa niin kuin omallakin kohdalla juuri sen, että koska on itse pyrkinyt sen, mitä ymmärtää, niin tekee oman osan, niin sitten saa uskoa täysin, että nämäkin asiat Jumala tavalla tai toisella vie voittoon. Antaa viisauden, miten toimia nyt tai mitä ratkaisuja tehdä, että selviää kustakin tilanteesta. Ihan totta. Ja sitten vielä tuohon antamiseen niin kuin uskollisesti, säännöllisesti, niin pitäisi oppia niin kuin ihan sieltä, niin kuin, jos me ollaan vaikka opiskelijoita, niin me saadaan pieni opintotuki, niin oppii siitä pienestä antamaan se. Kyllä. Niin kuin, tiedätkö, että ei sitten niin kuin sieltä, että sitten kun mä joskus saan ison summan rahaa, niin siitä mä annan. Kyllä. Vaan että opetellaan ja opitaan antamaan siitä ihan pienestä jo Jumalalle. Kyllä. Että siitä tulisi semmoinen meidän identiteettiin semmoinen niin kuin normaali tapa, että tota, niin halutaan niin kuin näin kunnioittaa Jumalaa. Ja joskus oma isäni sanoi, että muistelen, kun olin pikkupoika, että jos ei sitä opi antaa sitä pikkusummasta, esimerkiksi sitä kympistä tai vitosesta, niin ei sitä sitten helposti käy niin, että ei anna sitten sitä isommastakaan, mitä joskus aikuisena sitten saa, kun pääsee töihin. Niinpä, aivan. Joo. Kyllä, tulee mieleen itselle semmoinen niin kuin tilanne omasta elämästäni, kuinka tota, niin oli semmoinen tilanne, että oli vähän tiukilla rahat ja tota, niin sitten sieluvihollinen tuli siihen totta kai siihen tilanteeseen sitten, että Markus, ei sun tarvitse tota, niin
mitään kymmenyksiä antaa, että kyllä. Et on ihan vapaa. Ja totta kai me voidaan olla niin kuin vapaita tekemään kyllä. asioita, mutta siinä mä aistin ja tiesin, että tämä on vihollisen ääni. Niin, kyllä. Ja tota, niin, sitten mä ymmärsin, että se on niin kuin vihollisen ääni tässä. Ja mä en niin kuin lähtenyt siihen mukaan siihen niin kuin juttuun, vaan mä sitten sanoinkin viholliselle, että kun sä tuut siihen niin kuin räkyttämään, niin mä sisuunnut. Mä sisuunnut. Mä tulin semmoinen, niin kuin, että selvä. Niin mä sitten päätinkin, että mä annankin tuplakymmenykset. Joo. Ja tota, niin, se oli semmoinen hetken impulssi, että mä annan nyt tuplakymmenykset, että kun tää on tämmöistä niin kuin, ja tota, niin, tämmöistä niin kuin vastustusta tähän tulee. Ja tota, niin, sitten mä tein sen niin ja oli hyvä mieli ja rauha siitä asiasta. Ja sitten seuraavana päivänä mulle tuli puhelu. Mm. Ja eräs tota, niin, semmoinen pariskunta oli myynyt omakotitalonsa ja sitten tota, niin, he halusivat tukea tekemääni työtä tietyllä summalla. Joo. Ja sitten he pyysi tilinumeroa ja laittoi mun tilille sitten tietyn summan rahaa ja sitten mä laskin, että mikä se summa oli, niin se oli 10 kertaa se, mitä mä olin antanut ne tuplakymmenykset. Sen tuplakymmenykset. Kyllä, juuri. 10 kertaa. Näinhän ei aina tapahdu. Ei aina. Ei aina. Mutta tota, niin, mut se oli semmoinen niin kuin se oli semmoinen niin kuin Jumalan semmoinen niin kuin rohkaisu, että kyllä. pidä siitä kiinni, mitä sä oot päättänyt Jumalan edessä ja se rohkaisi niin kuin itse, että mä haluan antaa ja haluan uskollisesti antaa sulle Jumala niin kuin omistani. Että. Ja Herra heti niin kuin rohkaisi tuollaisella tavalla, että kyllä. näitä kuitenkin välillä meille annetaan tämmöisiä kyllä. rohkaisuja. Kyllä. Kyllä. Ja, niin kuin ja välillä se tulee niin kuin pitemmän ajan kuluessa sit se siunaus niin. tavallaan siinä, että sitä ei nyt pysty suoraan sormella osoittamaan, että se toi ton takia, kun mä noin tein. Mutta kyllä se ihmeellistä on, että kaikki asiat vaan ja. Sitten niissä on semmoinen siunaus eri tavalla. Mm, kyllä. Se on totta. Jos ennen tuntuu, että rahat oli sitä enemmän tai vähemmän, niin se menee niin kuin hiekkasormien niin, välistä. Että... Niinpä. niin sitten tota, tuntuu, että pienempi kuin summa, niin se riittää ihmeellisesti, kun siinä on Jumalan siunaus ja Jumalan käsi siinä. Kyllä, se on totta. Että niin kuin tosi tärkeää olisi se, että meistä tulisi antajia ja iloisia kyllä. antajia. Ja semmoisia, tai että hei, jes, mä saan olla mukana Jumalan valtakunnan työssä ja mä haluan rohkaista sua myöskin kuulia, että tota, niin, tee Jumala edessä se päätös, että haluat olla mukana niin kuin antamassa omistasi ja laittamassa Jumalan valtakunnan työhön sitä niin kuin pääomaa, että Jumalan niin kuin evankeliumi leviäisi ja laajenisi ja menisi eteenpäin. Että se on niin kuin tosi tärkeää ja, kyllä. ja tota, niin oppia antamaan omasta. Joo. Ja kuitenkin se Raamatun iso periaate on siellä, että kun on vähässä uskollinen, niin silloin Jumala voi uskoa enemmän. Ja. Tärkeintä on se, että lähtee jostakin liikkeelle ja pyrkii olemaan siinä sitten uskollinen ja kestävä. Kyllä. Tosi hyviä pointteja antamisesta. Ja. Me varmaan käydään tässä nyt lopetteleen tältä kertaa ja ensi kerralla taas jatketaan uusien aiheiden parissa. Ja tahdotaan kiittää sua seurasta, ja. Että oot ollut mukana tämän kertaisessa jaksossa. Ja jos et ole vielä tilannut Elämän evästä YouTube-kanavaa, niin käy ihmeessä tilaamassa tämä kanava ja tykkää ja jaa näistä meidän videoista, niin saadaan tätä hyvää mesitsiä leviää mahdollisimman laajalle. Tässä kohtaa me sanotaan morjesta ensi kertaan. Moi moi.